Eikö se oikeasti? Mä mietin joka päivä, että onko mä hyvä isä. Onko mä hyvä isä? Olenko minä hyvä isä? Mutta sehän on pahinta, että sen vastauksen saa tietää vasta jopa 20 vuoden päästä. Että, niin kuin, että jos hän on onnellinen, tasapainoinen neiti, niin mä oon onnistunut. Mutta jos hän asuu Kouvolassa, niin mä oon epäonnistunut. Niin kuin... Onks täällä kouvolalaisia? Ai niin, meidän koko kuvausryhmä on Kouvolassa. Mulla itellä on 5-vuotias tytär. Se sanoi mulle yksi päivä, että iskä, sinä et käyttäydy niin kuin minä olen suunnitellut. Mä aloin miettiä, että kumpi meistä on tehnyt kumman. Ei sille, että mä olisin suunnitellut lasta sille, että mä haluan, että sillä on 3 kättä ja 5 jalkaa. Sitten mä oon nyt ollut aika paljon poissa, poissa töiden takia, niin se sanoi mulle nyt, kun mä lähdin tänne, sanoi, että iskä, minulla ei ole enää sinua ikävä, kun sinä menet töihin, enkä minä pidä sinusta. Onneksi mä osasin käyttäytyä kuin aikuinen ja sanoin hyvin rauhallisesti, että tunne on molemmin puolin.